Nissanilla on Frankfurtissa esillä pikkasen erilainen tämmöinen futuristinen konseptimaasturi. Joo, Grips. Että siinä on ehkä sellaisia elementtejä, jotka voi viestiä tulevasta Jukesta, mutta sitten siinä on myös sen tyyppistä muotoilua kuin esimerkiksi X6 Bemarissa, että se on maasturi kupee. Kyllä, semmoinen hyvä. Ehkä jotenkin itselle tuo semmoinen niin kuin näiden kahden välimuoto kyllä, tällä hetkellä. Okei, näitä jo ehkä seuraa Juke mitä ikinä, mutta sitten tämmöinen Z-aspekti vielä mukana. Niin, sehän viittaa siihen Nissanin klassiseen 240Z-260Z urheiluautoon, että katsotaan nyt, mitä sieltä tulee. Mennään Frankfurtiin katsomaan, mitä huippumuotoilija Timo Suomala tuumaa tämän auton muodoista. Nissan viihdyttää Grip Z-nimisellä konseptilla. Autoa ei voi syyttää siitä, että se olisi tavanomainen tai muotoilu olisi jollakin tavalla vaatimatonta. Kaikin puolin mittasuhteillaan ja muototeemalla ja rengaskoollaan tykittää aika lailla sinne yläviistoon. Kiinnostavaa tässä on se, että Nissan on hakenut erilaisilla konsepteilla viime aikoina aina pikkasen vähän erilaista muotoa, vähän erilaista suuntaa. Jälleen kerran auton keula tarjolla on aika rohkeata muotoilua ja pieniä visioita siitä, mihin Nissanin tuleva SUV-malli voi kenties suuntautua. Ihan hauska jännän näköinen auto. Itse tässä ehkä kiinnostavinta on se, että tässä on suomalaisen firman Raitvaren, sanotaan näin suomalaisittain, niin suunnittelema tämä infotainment-näytön, onko se sitten softa, jonka on siihen tehnyt, tai käyttöliittymä? On se mukavaa, että ehkä tästä tulee uutta vientiä meille, kun tämä vienti ei Suomessa kuulemma vedä.